si ni minä mi vähe ma ai ansa ku oi tuolla mitä työ mitä au kaapi. Yövartijan toimisto. Näin. On vaikea. Onpa. On. Perro. Ha! Ai! Oi! Napa! Upea! Elea. Tou. Pan. Kat. El. Kat. Painos. Joo. Kää. Kat. Kat.
Tämä on. Kuka? Syö. Näitkö mä? Juu. Minusta me... Täs... Äs... Joo. Ensinnäkin väri... Huo... Luuletko to... Yritä vielä! Voi ei! Harmi! Hyvin olemme voitolla! Tuo muistuttaa hakun päätä, mutta meillä ei taida... Onpa! Täs... No niin! Mit? No? Tuuli on ty... Katso! Aha! He pysähtyvät si... Tuu! Se on... Helmikuu 1987. Tämä kondori oli pitkään ylimpänä listallani niistä eläimistä. Mia ja Matti. Al. Yksi. Mikä tu... Haha! Ei, en pistä! Olemme voitolla! Yritä vielä! Onpa... Syystä tä... Sehän tästä... Haha! Ei! Nouti! Yritä vielä! Ai! Hei! Hihi!
Jam. Jotta ku... Sydän mu... Sar... Pale... Ma... Läm... Hoht... Kohtaan... Parempaa onnea! Kaihoten. Sy. Järvi. Hal. Keskiyön. Hyvä! Sen tuka. Mia on... Tää. He katselevat sana... He! Kas no? Voi ei... Ha? Minä on... Yritä vi... Minä olen... Etkö samaa mallinta? Olemme voitolla! Hyvin on! Kokeile!